hyvältä näyttää vaan, varsinkin kun mennään itse sinne kohtaajaan, niin sitten on yleisöllä nähtävää. Tää on tää perusjännitys taas päällä, mutta kai se tästä lähtee antautumaan, kun päästään vedättelee. Mielestäni erittäin hieno rata, että mä tykkään nopeista ja jouheista radoista ja täällä on paljon asfalttia, niin siinä on kyllä hieno vetää. Kyllä se nyt sitten on nyt tai ei koskaan. Lakkia, paitaa, lippua, kassia. Peli on raakaa perhana, ei voi muuta sanoa, mutta... Lähes taka täydellinen päivä, semifinaalivoitto ja kaikkien alkuerien voitto, että vauhti oli hyvää, mutta finaalissa niin moottori kävi jo lähdössä piukasti, että mä vaan lähdin koittaa, että jos pystyt tuon finaalin ajaa, mutta ei kestänyt. Savuna ilmaan nousi nyt juu voittohaaveet tänään.